Suomi katsoo sinun päiväs koittaa. Uhka karkoitettu on jo pois. Ja mukiurut kirkkaudessa soittaa, kuin itse taivaan kansi sois. Ylhäällä aamuvalkellus jo voittaa, sun päiväs koittaa, oi synnynmaa. Omalla numerollasi varustettuna se luovuttaa Kuopan kapteeni Samuli Taipale. Ole hyvä. Kiitoksia vielä joukkueelle tässä vaiheessa ja ei kun reiluun peliin. Ja tiedoksi yleisölle, mikäli maali menee videotarkastukseen, meillä on vain käytössä tuolla 400 kilometrin korkeudessa liikkuva satelliitti, jonka kuvat tulevat vasta ensi torstaina. Eli kyseisessä tilanteessa ottelu maalikinoat selviää lopullisesti silloin. Polle! Näin, siellä on. Ei! Just. Veto oli. Ansio Juto. Siihen se jää näkyviin ja pelattavaksi. Kyllä se maali on
mikä se maali on, ei siinä taida auttaa nyt yhtään mikään. Kun katselee, liikkuminen on hienoa, niin katsotaan tämän nuoren taituri. Heittäkö mikä maalin kaveri iskee? Heittäkö mikä maalin kaveri iskee? Ottaa mailan lapaansa kiekon ja pelaajat katsovat kentällä, että herranjestas mitä siellä tapahtui. Kun ottaa kiekon, ottaa lätyn mailan lavalle ja tekee kyllä tekemän historian yhden hienoimmista maaleista. Ei mitään muuta voi sanoa. Katsotaan yhdessä, että sinne lätty kiinni. Taivas varjele, mitä sieltä tulee. Sieltä tulee maali. Vielä kerran ei voi kukaan muu väittää muuta kuin, että on se sellainen häkki. Täällä katson Tapan tulostauluhoitaja nostaa aina 3 maalia kerralla. Ei se jokaista rupea erikseen sanoa. Niin, mutta miksi siellä on jo 2? No se on vierasmaalit. Niitä voidaan nostaa aina yksitellen. Ja pojatkin siinä. Mutta mitä on tehnyt Punahilkka? Punahilkalla on ollut eväät kunnossa. Punahilkka on tehnyt eväät sinne kuuluisaan mummon tupaan ja pitänyt ne siellä. Ja iso paha susi on kysynyt, mitä sinulla on pussissa? Mitä sinulla on pussissa? Siellä on 3 maalia pussissa tällä hetkellä. Ei hyvältä näytä. Olisi nyt nähtävä ehdottomasti uudestaan tuo tilanne. Tää on hieno kuva. Tykkää limpparia ottaa. Fiilispelihän tää omalla tavallaan on. Pitäisikö sitä jakaa vähän kavereillekin sitten? No ei missään nimessä. Että kaikki juo omasta pullosta. Vielä siellä on kahvia, mehua ja makkaraa tarjolla. Ja sitten muistutus tuosta iltajuhlasta, joka alkaa kello 21. 00. Halli vanhalla VPK. Siellä kauheasti. Kiekkoon maalista! Kiekkoon maalista! Se nostaa sinne jälleen maalille! Ja siellä on! Ja sieltä rusikoidaan kiekkohäkki! Ai, mikä maali! Ja nyt se täytyy enää nostaa se hauki vedoseen. Nyt on lyötävä vaan lisää puita uuniin. Voitte vain hyvät ystävät siellä television ääressä kuvitella, mikä on tunnelma tällä hetkellä areenassa. Vajaa 13 000 ihmistä. Aika moni seisoo vielä.
21. Soittaa Tiina Sotilaat kello 22 alkaa. Tervetuloa. Ja kiitoksia vielä kaikille tapahtuman järjestelyyn osallistuneille. Ilman mittavaa viime viikon talkootyömäärää tämä ei olisi ollut parhaasta. Kiitoksia.